Eli joo, tässä on tää meidän hieno mine-serveri, joka me tehtiin mun kaverin Maken kaa. Ja tässä meidän talo. Sitten suomattu tuo tuonne peltoja. Lammasfarmi. Mennään tsekkaamaan mitä siellä. Sitten tää on aika hienosti. Tässä on meidän eläimet. Sitten me nimettiin ne oikein. Ja eläimet on perseestä, mut tehtiin silti. Sitten vitun makea. Sitten lähdetään vähän kattelemaan asuntoa. Tässä meidän takapiha. Ja takapihan jälkeen tässä on meidän allas. Ja alta jälkeen tässä on meillä farmi. Farmi on aika hieno omasta mielestä kyllä. Sitten mennään talon sisälle. Täällä on mun koti by the way. Talon sisällä. Sisustettu vähän sinne mun make sänky. Ja yläkerras huomatte, että vähän ahasta on ollut, mutta ihan hyvä töönä tuli. Sitten tässä on meidän ovi. Tässä mennään parvekkeelta. No, ihan hyvät maisemat ja vittu saatana. Parvekki jälkeen voisi esitellä vähän meidän kaivosta. Tää kaivos tehtiin tossa eilen. Ja hyvin on saatu mineraaleja, mutta ei ole vielä saatu parempi työkalu, niin jos meitä vähän vetää Let's Play, vittu saatana. Vähän näytetään Let's Playtä, niin saatte vähän vittu saatana. Niin saatte nähdä vähän kaivetaan mines materiaaleja, niin saatte vähän katsottavaa. Muistakaa sit antaa likea ja subii, niin tulee lisää episodeja jossain välissä. Vittu paska, miksi mä saan sitä vittu rautaa sit? Siis vittu. Vittu saatana! Vittu korras, vittu saatana. Taskalteli.